Mua naurattaa miten sairas tää on. Ja nyt tää rintalasta pitää osumahetkellä saada pallo etupuolelle. Noin. Ihan täydellinen. Jäätävä aha-ilmiö tuo alaspäin lyöminen. Joo. Toi niinku ätäkängä tuolla raudalla. Täällä sitä ollaan jälleen Open Padel Kaivokselassa kehittämässä miehistä parempia golfareita. Tänään vuorossa Juha. Moi, mä oon Juha. Ja mulle golfissa keskinkertaisuus on ihan ok. En mä oikein tiedä, että olisiko tässä mitään opeteltavaa tai opittavaa. Mä oon niinku sitä mieltä, että periaatteessa tää peli on mun kohdalta pelattu läpi. Jos sieltä sitten kuitenkin löytyisi jotain, mitä vois edistää tai muuta, niin sittenhän voisi jakaa oppeja ehkä kavereillekin sit peliaikana, että jos joku duffaa jonkun chipin tai lyö huonon lyönnin, niin kertoo sitten, että minkä takia ne löi huonon lyönnin. No niin Juha. Markku Servasti, aktiivigolfari. Joo, sulla on driveri kädessä. En mä tiedä miksi. Niin, no, mutta siihen on hyvä nojata. No tää on yksi mun missio, että mä oppisin draivaamaan. Se on mun akilleen kantapää ollut aina. Joo. Ja ikuisesti. Early extension on, eli aikainen laukeaminen, niin kuin monella meillä. Niin, joo. Siitä pitäisi päästä eroon. Olen katsonut videoita. Ja Kotiväkikin tykkää. Joo. Ja Siitä sitten videoista myös. Niin. Olen katsonut videoita, olen tehnyt videoita, vuotanut videoita. Joo. Mitä näitä nyt on? Joo. Mutta se on niinku tietoinen ja välillä tulee tosi hyviä kuteja, välillä niinku mennään ihan pitkiä poikia. No sanotaan näin, että tämä uusi Callaway driveri on tässä siis lähinnä käsissä siksi, että tämä on ujosti mullistanut mun draivaamisen maailman. Vaikka en olisi ikinä uskonut, että tämä Triple Diamondi niin kuin sellaisenaan tulee mulle, mutta se on vähän tuonut toivoa. On tullut vähän vauhteja lisää, mutta vauhtien kasvaessa virhelyöntien määrä kasvaa, niin kuin tiedetään. Ehkä enemmän pitäisi keskittyä siihen, että miten se score tulisi vielä vähän alemmas. Ja se nyt ei varmaan tule tiiltä se score alemmas. Peli on mennyt steadimmäksi viime vuosien aikana, mutta silti siellä on sellaisia hazardeja, että välillä katoo niinku ihan täysin. Joo, ja se on ehkä sitä, mä olin vähän niin kuin kysymässäkin, että mekin ollaan jonkun verran kuitenkin pelattu kimpassa. Niin. Että se sun hyvä pelihän on niinku todella hyvää. Että se on niinku tavallaan paaripeliä, niin se sun hyvä taso, mutta sitten sinne tulee niitä hetkiä tai niitä kierroksia, että se pakka on niinku aika levällään. Kyllä. Ja ehkä se on semmoinen niinku, tavallaan niinku semmoinen yhteinen iso tavoite voisiko olla meille, että jos sulla tulee semmoinen huono hetki kierroksella, niin sä saisit siitä niinku nopeammin kiinni, että mitä nyt tapahtuu. Just näin. Miksikä tää tuli, ettei tulisi niin, että tulee 10-15 sit huonoa vetoa peräkkäin, siinä menee 3-4 väylää ja sitten se tulos on Just näin. Eli periaatteessa niin kun tekee virheen, niin ei tee useampaa virhettä peräkkäin. No just näin, koska virheitä tulee, se on ihan selvä, mutta mitä niin lyhyempi se on se slamppi, niin sitä paremman tuloksen se aina pelaa. Ja kierroksen aikana, riippumatta tasosta kaikille golfareille se slamppi tulee, mutta se on vaan eri syvyinen. Yritetään niin vähän mataloittaa sitä slampin syvyyttä. Jes näin, juuri näin. Mutta se on monen tekijän summa, mutta niin mistä me lähdetään liikkeelle? No mä haluaisin nyt nähdä kuitenkin muutaman ihan sun vedon. Katsotaan ihan niin numeroina, mitä toi tarkoittaa, ja katsotaan, onko ne samanlaisia koko ajan vai tapahtuuko niiden lyöntien välillä niin heittoa. Niin ota joku rautamailla, ihan rauta 9, rauta 8, semmonen mikä tuntuu hyvältä, ja pistät vaan menemään tohon, niin katsotaan niitä. Ja sit mä haluan ehdottomasti nähdä myöskin muutaman drivin. Asia kunnossa. Tää on jännä. Ei tapellut vielä yhtään. Ai niin kuin siinä edellisessä videossa. Siitä, hyvä. Tähtäyslinja on tuossa keskellä kangasta, niin laita ihan omaa tahtia siihen vaan. Ja sehän on, sullahan on semmoinen pieni draw on se sun niinku normaali. On, ja mun missio on se, että mä vähän huukkaan sen vasemmalla. Joo. Et mä joudun tähtää periaatteessa, jos meillä on greeni, niin mä joudun niinku visuaalisesti lyöntipaikassa tähtää sen sinne greenin oikeaan reunaan, että mä pystyn lyömään sen lyönnin siinä hetkessä. Jep. Koska mä tiedän, että se lähtee sinne ja se tulee ihan takaisin. Joo. Mutta tää nyt ei ollut draw, eka nyt oli, sanotaanko vähän avataan vähän nyt liikeratoja. Tämähän oli ihan siis luotisuora. Niin. Laita siihen semmonen 5-10 laukausta. Lyödäänkö niinku ihan kovaa? Ihan lyöt ihan semmoista, kun sä nyt lyöt. Ihan saat, älä yritä mitään erityistä. Loistavaa. Mä luulisin, että mun kasin, jos me puhutaan niinku vaikka pallonvauhdeista, niin olisiko se jossain 110-115 välissä? Joo, varmaan sitä luokkaa. Niin kuin semmoisen hyvän kahdeksikon. Tää oli vielä vähän huono osuma, mutta... Hyvä. Vähän lapa auki, maybe. Jep, anna mennä vaan.
Periaatteessa mä en ole niin halunnut tehdä swing-remonttia, mutta mä oon työstänyt silleen sellaista asiaa, että rutiineihin, niin lyönnin että hyvä. mulla olisi hyvä alkuasento, hyvä taaksevienti ja tasapainoinen loppuasento. Se on niin Loistava. mun ajatus Loistava. niin swingissä. Loistava. Tykkään tosta. Okei. Vielä muutama. Se oli jo sitten semmoinen niin aika perusmissi toi, jos mä lyön Niin tonne vasemmalle. niin. Jep. Se oli ihan ok, mutta sekin lähtee tonne. Tässä yksi vielä, mä otan tästä takaa yhden videon. Niin. Se oli vähän heikko. Okei, se ei antanut. Ota vielä yksi, kun se ei antanut numeroita tähän. Niin. Joo. Otetaan yksi vielä, oli aivan paskalyönti. Se oli parempi. Joo. Eikö vaan? Oli parempi, joo. Oli. Hyvä. All right. Tuus Juha kattoo. No mä tuun katsomaan. Tärkeimmät luvut, jos me katsotaan näitä Trackmanin lukuja mun mielestä, on attack angle tuolla. Eli tarkoittaa tätä sinistä viivaa tässä näin. Eli tuuksa osumahetkellä ylhäältä alaspäin vai alhaalta ylöspäin? Toi on liian vähän sulle toi 2.2. Niin, se on 2.2 plussalla. Eli miinus on ylhäältä alaspäin ja sitten plussa on alhaalta ylöspäin. Se on tärkeä. Sitten tärkeä on club path, eli mistä tuleeko se maila ulkoota sisään vai sisältä ulos. Joo. Ja sitten se, mitä mä seuraan, niin on tämä face to path, eli missä asennossa lapa on suhteessa tuohon tulokulmaan. Ne vaikuttaa siihen osumaan ja siihen, tuleeko pallon sivukierrettä vai ei, nämä 3 lukemaa. Nyt jos me katsotaan sun lukuja, niin tämä club path sulla on niin tosi hyvin hallussa. Se tuut aika läheltä 0 kulmaa koko ajan, eli maila tulee todella hyvästä suunnasta. Mutta se, mikä sulle sitten aiheuttaa ongelmia, niin tämä attack angle, täällä nämä punaiset on sun. Joo. Eli täällä on miinus 1.2 oli ensimmäinen, kaikki muut on plussalla. Ja meidän pitäisi tuolla rautakasilla, sun tapauksessa sun vauhdeilla päästä, sulla on tossakin 84 rautakasilla vauhtia, mikä on tosi hyvä, niin sanotaan sinne niin kuin -3, -4, jopa vielä enemmänkin. Vähintään -2 alkava. Eli tämä tarkoittaa sitä, kun sä tuut alhaalta ylöspäin, että sulla tulee niin kun, tää tulee siitä, mistä sä äsken mainitsit, että sulla on se pieni early extension siellä. Eli early extension tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että täältä kun lähdetään tulee alaspäin, niin tämä lantio lähtee työntyy vähän niin kuin tuonne eteenpäin. Eli sulla tulee, saanko me Juha mailla? Saat. Tuus kattoon tosta. Eli se sulla tapahtuu osumahetkellä niin kuin tällainen liike, johon tulee pieni flippi. Sä oot taitava käsistä, niin sä pystyt hyvin tätä mailaa niin kuin pulaamaan tuossa osumassa, mutta se on tosi ajoitusherkkä, kun meidän pitäisi päästä siihen tilanteeseen, että sä vaan niin kuin annat sen mailan vapautua ja pudota tuolta alas. Eli maila pitäisi antaa tulla. Nyt sä joudut tuossa osumassa vähän ohjaamaan. Niin me tarvitaan sun painopiste enemmän kiertoa tänne lantioon ja se, että sä pääset enemmän tuonne vasemmalle ja sun rintalasta liikkuu pallo etupuolelle, että sä pääset tulee ylhäältä alaspäin, niin sit osuma-alueesta tulee paljon pidempi. Kun nyt se on vähän semmoinen niin kuin räppäsy. Jep. Ja sen takia ne vähän spreijaa tonne sivulle. Okay. Hyvä. Sain kiinni vähän tuosta ajatuksesta. Eli otapas sun alkuasento siihen. Mä laittaa palloa vähän taakse. Niin Joo, pallo keskellä stanssia, pidät pallon vaan. Sitten tee sun taaksevienti. Otas vähän. Hyvä, tee ihan noin mihin sä teet. Hyvä. Ja nyt kun sä lähdet tuleen sieltä, niin tuolta sä lähdet painaa tonne vasemmalle, tonne alas. Ja nyt tää rintalasta pitää osumahetkellä saada pallo etupuolelle. Yes. Eli se swingin alin kohta tulee silloin tänne pallon etupuolelle. Eli kokeilepa siitä muutama. Sä voit tehdä niin, että alkuasennossa ihan snadisti siirrät painoa enemmän sinne vasemman jalan sisäsyrjän päälle. Joo. Jep. Ja sit vaan pyrit lyömään tavallaan niin kuin mahdollisimman pitkän divotin tosta. Perverse fiilis, mutta menkö. Kato, se osui palloon. -1. Hyvä. Loistavaa. Joo. Annat mennä sinne vaan. Reilusti sinne vasemmalle. Jep, sinne. Jatkat sitä liikettä tuolta vaan. Just noin. -0.4. Miten toi tuntui siltä, että mä löin suoraan ylhäältä alas? Toi tuntuu lyönti, että mä löin niinku tälleen. Joo. Annas mennä vielä. Niinku... Hyvä. Siitä setupista on hyvä vetää. Näin. Miltä toi tuntui? Aika kivalta. Kattokaa ihmiset nyt tätä näin. Nyt tuli ätäkkiä tänne se, mitä mä halusin. Joo. Sinne 4 paikkeille, eikö vaan? Joo. -4. Niin, -4 nimenomaan. 150 metriä rautakasilla. Mä kaivan täältä Mitä? ball speed, niin täällä näkyy Juhan nämä pallon lähtönopeudet.
Eli nämä on ollut tuolla 110 huiteilla, eikö niin? Joo. Suurin piirtein. Ja nyt kun sä pääsit ylhäältä alaspäin 4 astetta, niin 119, 118,9. 10 maili lisää palloa. Niin, eli käytännössä mitä tapahtuu tossa, niin sun nyt kädet menee enemmän sinne pallon etupuolelle ja sinne tulee niin kompressio. Vittu ja sairasta. Mua naurattaa, miten sairas tää on. Joo. Tää on aivan sairasta. Ja sittenhän se on vielä luotissuorakin. Attack on tärkein yksittäinen arvo niin kuin tuohon palloon, miten me osutaan palloon. Driveri on ainut mailla, millä me halutaan tulla alhaalta ylöspäin plussan puolelle. Sama homma, eli tunnet siellä vasemman jalan sisäsyrjän päällä sen painon ja sitten pitkä divotti sieltä vaan. Onko se tästä kohtaa? Joo, hyvä, riittävästi vasemmalla vaan. Kato jumakeissa. Nyt lähti vähän pinnasta. 3,4, 115 oli tässäkin ball speed. Ihan sairasta. Tää tuntuu siis siltä, Joo. tää lyönti, mulla, että mä oikeasti vittu niinku anteeksi, kirosana, mutta niinku tolleen lähtee niinku ihan. Ei näy mitään sellaista. Monestihan se, tässä onkin ehkä yksi sellainen niin kuin yleinen juttu, että ihmisten on vaikea niin kuin itse kun pähkäilee swingiä, niin tehdä muutoksia, koska se pienikin muutos saattaa tuntua niin kuin tosi hurjalta. Mutta tää on taas niinku mitalta. Toi eka, mikä nyt lyötiin äsken, Joo. se oli vähän semmonen tulisehko. Joo. Mutta tää on niinku semmonen mitta, mitä mä ehkä Kasilla niinku kuvittelisin lyövänä niinku pelitilanteessa. Tommonen 142 käri. Joo, mä luulen, että niillä maissa sun kasi varmaan on. Niin, suurin piirtein. 140-145. Joo. Mikä toi vauhti oli? 85 on varmaan niinku ihan... Joo, se on todella hyvä vauhti kasi. Riittävästi. Oot siinä tunne jo paino siellä vasemmalla. Jep. Lähti vähän vasemmalle. Tuo on painava osu. Kato ne, ei kun... Ja nyt taas kun sä pääsit 4 alkavaan, niin käri on 145. Niin vähän vaan vinohan toi on. No, 6 metriä. Nyt täällä aletaan kuittailla. Tää on ihan erinomainen, hei. Siis tää on todella hyvä. Miten niinku... Sama homma. Tunnet siellä vasemmalla, pitkä divotti. Nyt vähän prassattiin niinku ekstraa. Joo. Varmaan vähän... Painuit pikkusen sinne Joo. kasaan. Mut 3,6. Niin. 145 käri edelleen. Tätä sun pitää seurata. Mikä Nyt. se? Ja club path on 0. Mutta kun se on sulla hallussa, sun ei tarvi siihen nyt kiinnittää mitään huomiota, koska se on ihan niinku kohdallaan. Mutta sitten jos mä nyt lyön nyt mä lyön tämmöisen lyönnin, niin se on se, että mä haluaisin lyödä tän niinku ulos. Joo. Niin lyödä ulos, lyödä oikealle ja lopettaa vasemmalle. Se on niinku se vähän niinku, Yes. kun se tulee toi niinku luontainen draw tuolla raudalla. Joo, no mutta nythän Eiks niin? tässä muista tämmönen juttu. Nythän sä tähtäät tähän keskelle ruutuun, eikö niin? Niin. Jos sä lähetät sen siihen keskelle ruutuun, niin se pitää se sun draw kääntyykin tässä vehkeessä nyt vähän tonne vasemmalle. Ja nyt jos sä alat tähtäämään tänne, niin toi laite alkaa näyttää, että sä tuut enemmän sisältä ulos. Joo, just niin. Eli lyöt vaan siihen nyt siihen keskelle tauluun. Riittävästi siellä vasemmalla. Tuo oli vähän kova osuma. No nyt karkasit, et ollut niin hyvin Niin. siihen vasemmalla. Eli ätäkki miinus 1,7, eli otettiin pois, niin pallo on 20 metriä vinos. Eli se on sulle nyt niinku kaikki kaikessa. Vielä enemmän vaan. Noin. 1,4. Joo. Se on varmaan, että se on sulle hyvä ajatus, että sä pyrit lyömään tästä niin kuin Läpi tosta mahdollisimman pitkän divotin täältä, niin se vie sitä sun liikettä tonne eteenpäin. Et niinku, et se niinku... Se oli huono. Mutta sekin oli 2 kuitenkin, mutta sitten se Joo. karkaa tonne. Vielä yksi. Loistava. Lyödään muutama niin kohdenlyöntimekin. Okei. Mutta toi on jännä toi ajatus niinku siitä, että se pitäisi tulla niinku niin voimakkaasti alaspäin. En mä ollut tiennyt, että Juhalla tulee niinku oikeasti Joo, mutta ylöspäin se tulee tästä, niin kuin, tästä early extension liikkeestä. Et sun pitää vaan niin. Niin. kääntyä vasemmalle Yes. ja sitten tää rintalasta pitää saada sinne pallon etupuolelle, niin sitten se osuma-alue Jep. pidenee. Eli mitä sä laitat? Pääseekö 145 siihen? Mä laitan 145, joo. Eli mä halutaan nyt laittaa tää tuohon lippuun kiinni. Lippun kiinni vaan, jep. Paino vähän siellä vasemman sisäsyrjän päälle. Kato, että sä et lähde työntämään samalla, kun sä menet vasemmalla, niin et lähde työntämään hartioita auki. Vaan seisot tossa. Mä Noin, luulen, hyvä. että se huono tulee siitä, jos mä lähden hätäisesti, niin se lähtee vähän liian tonne sisään toi maila. Joo, mut nyt kaikki fokus siihen atakkiin vaan. Kyllä se niinku mitta varmaan melkein tulee. Joo, Se oli toi ehkä- vähän, se ihan oli vähän heikko. duffi. Sä vaan niinku lyön tän niinku pelinomaisena tilanteena. Yes, just näin. Riittävästi vaan siellä vasemmalla. Yes, beautiful.
lähtikö se niinku alaspäin nyt? No nyt se oli ihan täydellinen. Se oli ihan luotisuora, mä siirsin tuota tähtäyspistettä vähän oikealle. Okei. 116 ball speed. 3.0 oli attack. 3.0. Niin. Eli ihan hyvä. Se on fine, joo. Me tavoitellaan sulla, että se on enemmän, kun se on 3 tai enemmän, niin sit sä osut puhtaasti. Vähän duffi. Oli vähän jotenkin outo swingi. Tuo on niinku tosi jännä fiilis toi. Joo, annat mennä sinne vaan. Sun tapauksessa tällä hetkellä niin sä et voi mennä liikaa sinne eteenpäin. Käännyt sinne samalla sieltä perseestä vasemmalle ja yläkropasta annat mennä rintalasta pallon etupuolelle. Jep, sinne just. Noin. Ihan täydellinen. Vinoahan se menee. Hyvä. Mä luulen, että tässä on nyt kun sä meet tonne Wow. Vantaankoskelle harjoittelemaan, tai tulet tänne, niin rautalyönneissä sun fokus on nyt tuossa ätäkissä. Eli se, kun puhuttiin tuossa alkuun siitä, että kun sulla tulee niitä tavallaan niitä semmoisia epämääräisiä ja vetoja. tulikin. Niin kyllä, niin ne tulee siis, se juontaa juurensa tästä. Sulla on kuitenkin kova vauhti mailassa, ja nyt jos et sä tavallaan mene täältä kehosta niin kuin tonne vasemmalle ja eteenpäin, niin sulla tulee semmoinen pieni flippi sinne. Ja sit sä joudut ajoittaa sitä lapasilla. Ja sit mennään tonne. No mennään ja sinne tonne tai ja... oikein, niin, että maila ei pääse vapautumaan niin kuin puhtaasti. Sehän ei ajallisesti ole mikään hirveän pieni hetki, kun se pitää kompensoida. Se on joku millisekunti. No just näin, niin se on tosi herkkää. Joo. Onneksi keski-ikäisenä on reaktionopea kuin kissalla, niin mä pystyn tekemään sen. Niin totta kai se pystyy. Niin. Kova jätkä. Mutta siis ehkä semmoinen palateoria vielä, että swingin alin kohta on rintalastan alapuolella. Eli kädet on silloin lähimpänä maata. Ja nyt jos sä haluat, että maila tulee ylhäältä alaspäin osumahetkellä, niin sun pitää swingin alin kohta saada tänne, eikö vaan? Niin just. Niin rintalasta pitää saada sinne pallon etupuolelle. Just niin periaatteessa se on niin noin. Niin nyt sun pitää päästä. Otas vielä. Vielä tonne noin. Ota vielä taakse, noin. Niin tästä kun sä lähet, niin sä meet sinne näin. Niin, just. Nyt sä oot siellä etupuolella. Laitetaan yksi lippu kiinni vielä. No niin. 147 käri rauta 8, hei. Juha Valvio. Kova jätkä. Se on vähän oikealla. Ja lapa auki. Siinä jäi vähän lapa auki. Ota vielä yksi. Mut hyvä osuma oli. Se tuli ihan oikeasta ihan suunnasta. fine osuma, joo, ei mitään. 3.2. Toikin tulee ihan pelkästään niin itselle ajatus tuosta lava aukiosta. Tulee ihan pelkästään taakseviennistä. Joo. Jos mä lähden hätäilemään sen kanssa, niin sitten se on niin kuin yhtäkkiä näin. Joo. Tapahtuu jotain tämmöisiä asioita. Kädet rentona, keskityn vasemmalla vaan vahvasti. Duffas vaan. Emme voida huonoa lyöntiä lopettaa. Yksi vielä. Joo. Jep, nyt on hyvä. No siitä ei voinut epäonnistua. Tuo alkuasentokin tuntuu siis vähän oudolta uutena, kun se on niin kuin jotenkin, siis mä selitän tämän nyt silleen, että vähän vittu meni kauas, meni 5 metrin lipusta. Et kun se tuntuu niin kuin tämä alkuasento, kun se on tossa. Joo. Että mä oon jo ohi tosta pallosta. Niin, no tuus kattoo. Nyt sä oot siellä vasemmalla. Siis ihan keskellä. Niin. Niin, just niin. niin. Eli tää on just se, mitä mä tarkoitin siitä, kun se tunne on monesti niin hurja, niin on vaikea Niin. tehdä muutoksia, jos On. ei joku jeesaa. Just niin. Nyt jos me katsotaan tästä kuvasta, niin sä oot nyt omasta mielestä tuolla vasemmalla. Niin mä oon niin kuin pallon edessä. Mä oon omasta mielestä niin kuin metrin pallon edessä. Joo, niin nyt sä oot ihan pallon päällä, niin kuin kuuluu ollakin, mutta se saa tuntua tuolla niin kuin vasemman Joo, jalan just sisäsyrjän niin. päällä Just sulla, niin. silloin Joo, kun lyödään raudalla. Just näin. Loistavaa. Niin, toi oli nyt 145 käri, 2-2 ätäkkiä. Eli sulle tavoitteena nyt, sä pidät huolen tuosta klappäätistä, seuraa sitä kuitenkin. Attack angle. Joo, mutta pidä huoli siitä klappäätistä, että se ei lähde karkaileen, kun se on nyt niin hyvin hallussa. Joo. Sitten jos siihen alkaa tulee jotakin, että se lähtee sinkoa liikaa, niin laita mulle koodia, niin katsotaan se heti. Mutta sun treeniaihe on toi ätäkki, että se alkaa raudalla tulemaan riittävästi ylhäältä alaspäin. Olisiko pari drivea kuitenkin sutasta? No vedetään pari. Kuitenkin, kun meillä on tämmöiset hienot driverit. Tässä ei ole yhtään kinastelua. Ei kinastele yhtään. What's going on? Vedäpäs siihen raivi. Tuloksen teon kannaltahan kuitenkin, niin tää, jos ajatellaan tää, niin pitkää lyöntiä, niin tämä draivaaminen on niin merkityksellisintä. Sitten on vetsipeli ja lähipeli ja toi keskirauta, niitä lyödään aina kaikista vähiten. Toki niillä on hyvä harjoitella mekaniikkaa. Mihin se lähti vittu? Vasemmalle ihan vitusti. No, se on ihan väylä kamaa. Nyt kun käytiin tätä rautaa läpi, niin tämähän on nyt sitten tosiaan ainut maila, missä sä et halua mennä siitä pallosta ohi. Eli tää me halutaan, että se tulee alhaalta ylöspäin, niin kuin tää tulikin. 3.2 astetta alhaalta ylös. Se oli hyvä. 104 vauhtia, hei. Hyvä Juha. En mä tehnyt mitään tossa. Käännyt sieltä vahvasti läpi. Joo. Hello.
Mitäs pinnit? Onko toi ihan hyvä? 250 käri. Oliko toi ihan hyvä drive? Se oli ihan täydellinen. Luvut ainakin on loistavat. 18.4 spinlofti 12.3. Sehän on hyvä. Niin, jos mässi on 1.5, niin se oli ihan täydellinen. Ei siinä ole. Siinä on kaikki kohdallaan. Eli tässä nytten draivaamisessa sulle tärkein asia on muistaa nyt, se pallon paikka on hyvä, se seisot täysin suorassa, taaksevienti menee riittävästi tonne oikealle. Sun pitää nyt vaan muistaa se, että kun sä lähdet tulemaan sieltä alas, niin sä käännyt. Pysyy alhaalla. Niin, siis sä käännyt täältä, koska tässä ne sun huonot lyönnit tulee siitä, että nämä kassit lähtee Niin, tonne eteenpäin. just Sä vähän niin kuin väistät sieltä, niin sun pitää kääntyä sieltä perkele alta pois. Jos lyödään yksi Tai et sä laji. alta pois käänny, mutta sä käännyt. Vähän heikompi. Joo. Lapa jäi vähän myöhäiseksi. Joo. Ja se tulee siitä early extensionista. Varmasti, ainakin itselle. Tulee sellainen fiilis. Joo. Se on hyvin mahdollista. Eli kun se tulee nyt, jos se lähtee tonne, niin se tavallaan se lapa pikkusen jää sieltä perään. Tuolta pudottaa sen tonne ja... Joo, ja kato, nyt on kahva liian edes. Tää Niin lähtee just, oikealle. just niin. Eli ota uudestaan tänne taakse. Noin. Ja nyt kun sä lähdet tulemaan sieltä alas, sä lähdet kiertyyn sieltä. Ja nyt sun pitää antaa tämän mailan täältä Yes. tulla tonne. Eli driverissa monelle ihmiselle hyvä ajatus on, että se release lähtee saman tien tuolta ylhäältä liikkeelle. Niin heitetään se mailan niinku lapa on tonne, myös. niin kuin nakataan se tonne noin niinku ylikorkeasti. Niin tonne alas. Niin. Niin kuin tuolta niinku tonne. Otas vielä. Tuolta. Täältä tonne. Just. Noin. Sä samalla kierryt, kun sä Joo. vapautat sen sinne. Oho. 158 ball speed. 107.3 oli nyt toi, kun mä nyt ylikorostin sitä niinku release Joo, jotenkin. joo. Niinku, kun nämä vauhdit on mulle nyt uusia asioita. Niin menee kovaa. Menee. Siis omaan paperiin Niin. tämä menee nyt tosi kovaa. Kyllä, mutta nyt oltiin aika vinossa. Että Niin, oltiin. Otapas sun asento siihen. Mutta tässäkin, että jos mulla nyt on tommonen tendenssi, että mä vien tätä kahvaa tonne eteen, Joo. niin saataisiko me se sillä, että me ottais palloa vähän eteenpäin? Ei. Onko tää sun neutraali pallon paikka? Tää on varmaan aika lailla. Joo. No laitapa yksi siitä vielä. Joo, laita vaan. 160. Nyt tuli tommonen kantakiekura. Joo, se tulee vähän ulkoota. Niin, Vähän turhaa ulkoota nyt sulle toi. 107 ja 160. Mutta me ei tänään jää tähän driveen kiinni, ei, mutta ota vielä. Älä laita noin eteen, sä alat tulee enemmän vaan ulkoota. Mene vähän mieluummin tonne päin. Vielä. Tänne. Ei kun toisen. Siihen. tänne, No niin, tähän. jes. Hyvä. Noin. Oota vähän kaukana pallosta. Nyt. Hyvä. Onko nyt hyvä? Jep. Ihan pikkusen vahvistat tota sun yläkättä. Näin. Jep. Onks näin? No niin, hyvä. Ja sitten, Onks toi niinku pieni blokki toi oikea missi mulla? Ei. anna mennä siitä vaan. Nyt käännyt läpi ja annat sen mailan lavan tulla sieltä. Noin. Kato, sehän meni, Herra jesta. sehän meni suoraan. Katos vaan. Mä luulen, että kun sä lyöt drivea, niin se sun yläkäden ote saa olla pikkusen vahvempi, kun sulla toi mailan lapa tahtoo jäädä vähän auki. Mä ite Niin. ite drivissa, niin mä vähän otan vahvemman yläkäden otteen. Niin versus rautoihin. Niin. Onks nää jotenkin, kun nämähän nyt nykyään näitä rakennetaan vähän tällainen niin kuin fadein puolelle näitä driveja, drivereita, Jep. niin onko se jotenkin, niin kuin, johtuuko se siitä, että se vähän tarjoaa enemmän oikein? No en mä tiedä, no joo siis, Niin kuin, siis onko tämä nyt niin kuin vahva? On tämä nyt aika vahva. joo, laita siihen missä, joo se on hyvä. Ja nyt käännyt pallosta läpi ja annat sen lavan tulla sieltä. Kato. Noin. No se on nyt vähän vinossa, mutta 275. 108 Ei, toihan on käytännössä. vielä ihan, toi on ihan alueella vielä. Ei olla vielä niinku autissa. käri 246, Joo. 108 klubia. Onko me 110 mahdollinen? On. Mutta me ei nyt jää, Nyt me ei aloita nyt mulla tulee hiki. Hyvä. Toi on siis jäätävä aha-ilmiö tuo alaspäin lyöminen. Joo. Toi niin kuin ätäkängä tuolla raudalla. Se on nyt se sun ykkösjuttu. Eli raudalla,
aletaan kiinnittää huomiota tohon, että se pysyy nyt se ätäkki. Me halutaan, että se on noilla keskiraudoilla sulla enemmän kuin -3. Eli se ätäkki niin kuin on se avain siihen, että se lähtee suoraan. Kyllä, tai koska niin kuin haluttuun suuntaan. sä saat puhtaan osuman sieltä ja sitten sieltä osuma-alueesta tulee pidempi. Eli kun sun pitää täältä nyt vahvemmin kiertyä tonne läpi, saada tää yläkroppa sinne pallon etupuolelle, niin saat sit osuma-alueesta pidemmän. Eli se toistettavuus paranee siitä, että se maila kulkee pidempään suoraan, plus että sä saat puhtaampia osumia. Eli tää veke. Driveen liittyen, Se on tää tärkeintä vaan Juho pidemmälle. Siis nyt tärkeintä on vaan no se. nyt tohon Juho joutuu tekemään jo vähän hommia. Se on vaan Niin. tärkeintä. We'll see, we'll Vähän see. vahvempi vasemman käden ote, ja nyt sä siinä drivissa jumppaat sitä, että tää liike jää vekeen, että sä kierryt vahvasti tonne vasemmalle, ja sitten se mailan lapa vaan saman tien sieltä liikkeelle, niin lopputulos on niinku helvetin hyvä. Kyllä. Tästä me lähdetään. Ei, tää oli mahtavaa. Jep. Mutta edelleen muistutan, tää on nyt vaan tätä sun swingin mekaniikkaa, mitä me nyt hierotaan, mutta sitten me tehdään se tulos sitten ihan muualla. Eli tässä on toivoa, että Todellakin. tulokset alkaisi useammin 7 kuin 8. En mä näin vahvoja vetoja tainnut sut oikein koskaan nähdä vielä. En ole minäkään. Tää on aika lähellä kauden kotimaista kärkitulosta. No niin, hyvä. Miehet kehittyy. Keski-ikäisenä. Niin. Tilatkaa kanava. Seuraavassa videossa Juho. Mitä silloin tapahtuu? Niin. Jännä Sitä nähdä. ei tiedä kukaan. Jännä nähdä. Early extension, niin kuin monella meillä.